Moikka ja tervetuloa katsomaan mun uuteen videoon. Tänään mä teen siis tietylle tyypille makeoverin. Makeoverin, se on kyllä luokki. Mut joo ihan sama, mitä mä oon vieläkin täällä hiuksissa. Mä tiedän. Mennään tänne. Eli tästä tulee niin kun... Siis me ollaan sovittu tän tyypin kanssa yhtään. Hänen nimensä on Ruben. Ja aion tehdä hänelle login ja antaa pari lahjaa. Ole hyvä, Ruben. Eli kohta mä sanon, että pääsit mun pelkälle. Pääsit mun videolla. Oi, täälläkin on nää karvatossut ihanat. Ei, laitetaan nää karvikset. Joo, ihanaa. Mä rakastan, että mullakin on nää. Siis kertokaa mulle, onks näillä arvoa. Mulla on sillä, koska yhdessä videossa sanottiin, että niinku, kun mä katsoin Artbuggein, niin mä katsoin, että siellä oli joku, että onks arvoa, niin kuin sinä tossa. Ja joo. No, täällä ei oo niitä housuja, mä haluaisin laittaa sille. Ui. Nyt tuli paha paikka. Nyt tuli paha paikka. Mä yritän laittaa tätä latskat. Ettei oo kovaa loput tästä mun videon keskeytyksessä. Ja anteeksi tämä häiriö tässä, joka tapahtuu. Tulee ihana taidestyös. By Lauri Ikkoko. Eli jos sä haluat työtää, niin kuin tai miltä mun naama näyttää, niin mä ihan sit vasta, kun meillä on 100 tilaajaa, niin sitten vasta näyttää mun naaman. Tai sit jos mä en edes ikinä saa sitä, niin sit 50. Sitten tää on vähän kivempi. Nice. Nyt joo. Sitten otetaan joku vielä. Jos täällä on jonkun valkoista kantaa. Joo, ei tätä valkoista juttua tossa, joka äsken tossa kohtaa. Sitten katsotaan, onko hänellä huoneilla jotain. Oi, Viven, jos sä näet tän, niin mä oon aina toivonut jotain näistä 3. Ja jos sä olisit niinkin, niin please mä haluaisin sen. Mä voin vaihtaa niin. Joo. Mä en oo nopeasti jolla. Mut sit please subscribe ja like ja painakaa sitä kelloa, niin näette, että koska mulla tulee aina 6 videoa. Joo. Mut joo, tää video oli tässä. Moikka!